Suurin osa tekoälyagenteista on täysin turhia. Ei siksi, että ne ei osaisi tehdä mitään, vaan siksi, että ne laitetaan tekemään ihan väärän kaltaista prosessia. Ja sen prosessin ei tarvi olla edes vaikea tai edes kallis. Se voi olla vaan kansio sun työpöydällä, jossa on vaiheita laitettu eri kansioihin ja tekstiä kertoakseen, että mitä se sun tekoälyn pitää olla, mitä sen pitää tehdä siinä vaiheessa, kun se on. Mulla on 3 eri vaihetta. Muut normaalisti tekee skriptausagentin, edittiagentia jne. Niin mun ei tässä ei tarvii. Se, mikä vaan agentti, olkoon Claude, Codex tai mikä vaan, kun se navigoi sinne kansioon, niin se inherittaa sen kontekstin ja siitä